Vittu, että hävettää. Vittu, että hävettää. Sä käännyt aina mulle yky. Vittu, että hävettää. Haittaisit jotain tyyppiä, sitä ei vaan tulee sieltä yhtäkkiä ampuu vaunarin kulman takaa. Sitten mä lähden autolla ja ammut vaunaa yhtäkkiä mulle siihen autoonkin, että kyllä mitään koodeja olisi päällä tai mitään tommosta. Ai jaa, no mä otin ykkösen. Ammuiks sä mut?